Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on aika paljon siis se vihreiden, mikä kaupunginvaltuutettu, kun siellä Helsingissä toi esille tämän asian, että Helsingin koulu, kouluissa pääkaupunkiseudulla kuulemahan on erityisopettaja, niin tämä koko kouluhomma on karannut käsistä. Eli, eli se oppimistulokset on tosi huonoja. Kiu koulukiusaaminen on karannut käsistä oikeastaan kaikki. Koko tämä peruskoulu tässä nykymuodossaan on haaksirikossa, jos ajatellaan. Ja siellä on sitten erilaisia keinoja. Pormestari Juho Vartiainen on ehdottanut sitten äh, tuota, sitä, että maksettaisiin korkeampaa palkkaa niillä hankalien koulujen opettajille, niin saataisiin sitten sinne opettajia. Mutta kuulkaa, menkääpä sinne hankalille alueille, niin minkälaista siellä on opettaa, kun siellä riehuu kaiken maailman uhkailu, väkivalta ja lapset on tekevät kaikkea muuta kuin sitä, mitä heidän pitäisi tehdä. Niin ei se sinne helppo ole mennä tuota, opettaja, niin ei, ei moni ole valmis suuresta rahastakaan tekemään sitä työtä siinä uupuu ja, ja, kun keinot puuttua näihin epäkohtiin ovat niin olemattomat, opettajien valta on viety. Ja lisäksi meidän täytyy sanoa, että monet eivät vanhemmasta sukupolvista ymmärrä, että tämä uusi sukupolvi, ne on tätä vihervasemmistoa ja tätä vihersiirtymää täynnä, Jotenka, ja muutenkin. Ei heille ei, he, ei, ole enää semmoisia niin kuin ennen vanhaa opettajat oli tämmöisen moraaliseettisen epoksen e ikään kuin suojelijoita, jotka teki ihmisiä sellaisia, kasvatti ihmisiä, jotka olisivat tämmöisiä voimakkaasti isänmaallisia ja kannattaisi kaikkia kunnon perusarvoja. Tilanne on ihan toinen ja vaikka siellä olisi kuinka perusarvojakin kannattava opettaja, niin kyllähän siellä joutuu sen verran kovaan paineeseen, että hyvin vaikeaa on tämmöistä perinteistä opetustyötä tehdä ja muun arvopohjaista opetustyötä. Eli Suomi on luisumassa tästä hyvinvointiyhteiskunnasta niin sairaanhoidon osalta tai terveydenhoidon osalta kun sitten tämän koulujärjestelmän puitteissa. Ja tämä koko järjestelmä on siinä mielessä ontuva, kun meillä ei ole tätä perustuslaki tuomioistuinta. Ja nämä poliitikot voivat siis nämä hallituksen edustajat vaikuttaa siihen, mikä käsitellään laki perustuslaki käsittelyjärjestyksessä ja mikä ihan tavallisella yksinkertaisella enemmistöllä. Ja silloinhan hallituksella on se enemmistö. Eli meidän koko järjestelmä on, niin kuin Mika Aaltola sanoi, mädättynyt siellä suomalaisen suomettumisen aikana. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on yksi kolmas osa työvoimasta on valtio- ja kuntien palveluksessa lienee ihan lähelle maailman ennätystä. Ja se tarkoittaa taas sitä, että näissä ainakin eteneminen ja monesti viran saaminen on jäsenkirjasta kiinni. Vaikka 2015 kaksi eri professoria omissa tutkimuksissaan tulivat siihen tulokseen, että tällainen jäsenkirja virkahommien saaminen on rikos, koska sitä ei jäsenkirja jäsenkirjavaatimusta ole näissä, näissä tuota, vaatimuksissa mainittu. Ja se tietysti tekee sen, että koko tämä järjestelmä, kun se on tämmöisessä puoluepoliittisessa ohjauksessa, niin siellä tehdään vaan se, mikä on välttämätöntä ja Monesti meillähän on tullut uusi virkamiehen määritelmä. Se on virkamies on vir vir henkilö, joka ei virka mitään. Aikaisemmin se oli se määritelmä tosiaan vähän toisenlainen, että virkamies on henkilö, joka istuu, öö, tuota, järki seisoo, asiat makaa ja palkka juoksee. Ja nyt sitten on virkamies henkilö, joka ei virka mitään. Ja meidän koko media on valjastuttu toisaalta tämän amerikkalaisen yhden puolueen ideologian levittämiseen ja toisaalta sitten siihen, että näitä virkamiehiä ja meidän politiikkoja ei aseteta sillä tavalla, jotka on siis vallassa olevia, niin että heitä kovisteltaisiin tai, tai pantaisiin selkäseinää vasten. Eli kyllä jos näitä ruvettaisiin oikeasti panemaan tuota, tosiasioiden eteen ja, ja, haastamaan, niin paljastus aivan kyllä se Sanna Marin paljastus alta aika yksikön. Se on sama niin kuin sieltä häneltä kysyttiin asiat, jotka hän ei edes ymmärtänyt, mitä häneltä kysytään. Ja heitti vaan tämmöisen ympäripyöreen vastauksen. Ja media tarttu siihen, että oli nyt Sanna Marilla niin hieno ratkaisu kaikkeen. Kun hän vaan heitti tämmöisen, jota nyt kuka tahansa voi sanoa. Mutta joka tapauksessa niin me elämme aikaa, jolloin tämä meidän suomalainen yhteiskunta on todellisten haasteiden edessä. Ja meidän hyvinvointimme se on enemmän kuin vaarassa. Ja nyt meillä on sitten huhtikuussa mahdollisuus vaikuttaa seuraavan kerran. Ja tärkeää olisi, että me todella saataisiin valta vaihtumaan sillä tavalla, että nämä, jotka ovat suhmuroineet ja olleet näissä mukana näissä kaiken maailman sotkuissa, viime aikoina jopa Ohisalon tai Vihreiden johtaja puuttunut siihen, että Paavo Lipponen ja Esko Aho, nämä entiset pääministerit, on lopannut tätä kaasuputkea ja ajanut sitä veneelle ja No siinä on nyt sitten, sitten kaikenlaista, kyllä siellä SDPssä löytyy tämmöistä porukkaa, ja varmasti löytyy keskustastakin, jotka on erityisesti käyttäneet hyväksi tätä Venäjän suhdetta Venäjään. Mutta nyt se ei näytä olevan kovin suosittua. Joka tapauksessa myöskin se, että ei näitä politiikkoja yleensä mihinkään vastuuseen laiteta. Ei saa olla politiikassa niin kauan kuin ääniä tulee ja heitä kiinnostaa, mutta sellainen vastuunkanto, se on kyllä aika hepposta meidänkin politiikassa. Siis se Rinnekin joutui lähtemään sen takia, että keskusta ilmoitti, että ei hänelle ole luottamusta. Ja Kulmuri taas keskustasta lähti kyllä ihan ominokkinensa, ennen kuin sitten sanottiin, ettei ole luottamusta, mutta varmasti sellainenkin hetki olisi tullut. Mutta kaikkein tärkeintä asia on se, että miten tämä meidän Suomen tulevaisuus hoidetaan. Meillä ei nyt ole Venäjän kovin ruusususet suhteet, jotenkin ne Venäjän suhteet on jossain vaiheessa jollakin tapaa hoidettava. Nyt tämä kriisi, niin me ei tiedetä, miten se tarkalleen päättyy, mutta vaikuttaa siltä, että tämä lännen ja Venäjän ja tietysti Kiinan. Tuota, niin vastakkainasettelu, niin se tuntuu jatkuvaa ja panokset vaan kovelevat. Mitä sitten seuraa, tuleeko lainen välivaihe ja taas sitten mennään, se tullaan sitten näkemään. Mutta meidän on tärkeää vaan olla sillä lailla valppaana, että nyt ihan viimeistään ruvetaan omalta osaltamme, nyt on jopa joditableteista, puhutaan, että jos ydinvoima onnettomuus Kyllähän tässä nyt siis aletaan tätä, mitä mä sanoin, joka sitten oli olevinaan niin sitten liian, liian pitkälle menevää, että, että voi olla, että Venäjä voi käyttää taktisia ydinaseita, tai ainakin uhata Suomea niillä, ja, tai niitä voidaan käyttää jossakin Ukrainassa, ja laskeutuma tulla sitten myöskin tänne Suomeen. Eli kyllähän jos tässä minkäänlaista vastuuntuntoa olisi, niin nyt ihan kaikessa rauhassa kansalle näytettäisiin näitä opetusfilmiä, miten tehdään ydinlaskeutuman laskeutuessa tai ydinräjähdyksen, tuota, jos se tapahtuu, niin miten suojaudutaan. Ja ihan kaikkia näitä perusasioita. Eikä vaan, niin kuin Mika Aaltola sano, että kyllä suomalaisten valppaus on tauttaa infrastruktuurin suojelemiseksi, se on totta, että sitäkin tarvitaan, mutta ei pelkällä valppaudella. Eihän näillä tavalla sivillä ole mitään aseita eikä mitään sellaisia, joilla pysäyttää, jos he näkevät jotakin epämääräistä toimintaa. Siinä keretään jo tehdä se paha ja sitten vasta siihen keretään reagoida. Eli toisin sanoen meidän pitäisi nostaa tämmöistä taistelu, turva, valmiutta ihan toisiin lukemiin. Eli lyhyesti meidän pitäisi kutsua nämä sotilaspoliisit asteittain kaikki palvelukseen sillä lailla, että aina tietty määrä on palveluksessa, antaa heille poliisin oikeudet ja he täydentäisivät poliisia. He eivät hoitaisi näitä sivilijuttuja, vaan nimenomaan tämän infrastruktuurin puolustamiseen ja turvallisuuteen keskittyen. Ja sitten puolustusvoimat kutsuis näitä sodana ja joukkoja kokonaisuuksina harjoituksiin, ja sen harjoituksen osana olisi aina tämmöisen infrastruktuurin puolustaminen. Sinne ei voi laittaa joukkoja seisomaan 24 tuntia seitsemänä päivänä viikossa. Se ei ole mahdollista, mutta sillä tavalla joukkoja vaihdellen ja vielä vähän niin kuin etukäteen kertomatta, niin siinä ainakin saataisiin jonkunlainen suoja. Ainakin semmoinen, jonka joutuisi vaikka venäläiset miettimään, että olisiko sittenkin tulossa jotakin suomalaisia joukkoja ja muita. Tämmöisiä asioita minä tässä teidän kanssa mietin. Jos haluatte miettiä lisää, älkää epäröitä täällä tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Ja mennään eteenpäin näissä hyvin mielenkiintoisissa asioissa. Ja ennen kaikkea varaudutaan nyt itse kaiken maailman tämmöisiin, minkä nyt kohtuudella voi varautua. Että jos sähköt on poikki, internet poikki, ruokaa ei tahdo saada, että on, on tämmöiset lämpöhommat, että puita tosiaan on, tai jotain muuta vaihtoehtoa sille, jos tosiaan, tosiaan se on aika hankala, jos ei sähköä tule, niin Suurin osa lämmönlähteistäkään niitä ei voi pitää yllä, mutta puita kyllä voi polttaa. Joka tapauksessa, niin ystävät, jatketaan näiden asioiden äärellä ja kaikkea hyvää teille ja toivotaan, varaudutaan pahimpaa ja toivotaan parasta. Näinhän se on. Kiitos oikein paljon ja palataan. Hei hei!